Tässä videossa me otetaan E46 tuulilasi irti. Mä etukäteen arvioin, että mulla on noin 50-50 mahdollisuus saada se ehjänä, mutta se onnistuu oikeilla työkaluilla. Kannattaa katsoa. Työkaluiksi mä kävin hakemassa Biltemasta tämmöisen tuulilasierotussarjan. Se siis sisältää tämmöiset kahvat. Tässä on joku puikko, jolla se vaijeri täytyisi saada tonne lasin väliin. Semmoisen suosituksen mä sain oikeastaan useammasta lähteestä, että älä käytä sitä veistä, millä ammattilaiset näitä irrottelee, mutta ammattilaisissa on se ero, että niiden ei tarvitse saada ehjänä tätä yleensä tätä lasia pois ja näin. Tämä sarja sisältää tämmöistä lankaa, millä se pitäisi kai onnistua aika hyvin. Moni kyllä on sanonut, että älä käytä mitään pianolankaa ja mä en oikein tiedä, Biltema myy sitten siinä vieressä myös tällaista vähän erilaista lankaa. Mä nyt päätin, kun se maksoi muutama euron lisää, toi olisiko 6 euroa. Tää lasiirrotussetti joku vähän alle 30, mikä on sinänsä vähän tyyristämiseksi Biltema osaksi, mutta näillä kuulemma homma voisi onnistua. Ensin tuulilasin pyyhkimet tosta pois ja nämä listat, toi lähtee varmaan helposti. Tätä mä en oikeastaan tiedä, miten tämmönen, tässä on joku tällainen kumilista. Kyllä mä sen sieltä varmasti pois saan, mutta saanko mä sillä tavalla, että se menisi vielä takaisinkin siihen siististi. No, yritetään. No niin, tuo tiiviste lähti sieltä. Toinen pää pikkasen tosta katkesi. Mutta kyllähän se nyt uudelleen voi vielä käyttää, jos ton jotenkin vaan saa suoraksi. Tuntuu, että siellä olisi niinku ehkä sisällä joku tommonen metallivahvike, että se voi olla aika vaikea saada suoraksi. Tosta enää. En tiedä, mitä tommonen uusi tiiviste tuohon maksaisi. Sitten lähdetään kokeilemaan jostakin reunasta tuota lasia irti. Sitten Bilteman sarjasta vaan pätkälankaa. Mä nyt oikeastaan tiedä, mikä olisi paras paikka aloittaa. Olisiko se tuolta keskeltä vai sitten nurkasta. Toisaalta kun tää lasi taipuu vähän moneen suuntaan, niin tää saattaisi tää kohta olla lasista vähän tukevampi. Ja toisaalta jos mä tänne saisin aloitukseen heti joku pienen crackin, niin se ei välttämättä haittaisi tuossa kokonaisuudessa. Kokeillaan tätä nurkkaa nyt lähteä tuolta änkeensä. Niin kuin näkyy, ei se ihan suosiolla sinne mene ja tuo lähtee tuo lanka aika äkkiä myös tosta vaurioitumaan. Okei, lanka meni sieltä läpi ja toistaiseksi kaikki on pysynyt vielä ehjänä. Sitten lähdetään kiinnittämään molempiin päihin koukut ja
varmaan mä lähden sitä sahaamaan. Eikä sillä väliä, kumpaan suuntaan mä tästä lähden liikkeelle. Ilmeisesti tällä langalla pystyy pikkasen tekemään tätä sahausta, kun taas tuolla toisella oli tarkoitus vaan vetää. Okei, aika pitkällä ollaan tästä, eli tuolta nurkasta aloitettiin. Ollaan tultu täältä, tuosta alas. Enää tää alareuna ja toistaiseksi lasi on ihan täysin ehjä. Tossa se nyt vähän junnaa, ei oikein tahdo saa sillä voimaa ohjattua. Totta kai mua helpottaa tässä se, että mun ei tarvi niin välittää mistään maalipinnoista ja sun muusta. Jos tää olisi jonkun toisen auto, niin. Mutta ehkä mä nyt vaihan sen vaijerin ja lähden tuolta päästä vetämällä. Se tästä niinku painamalla alaspäin mä en oikein saa siihen semmoista. Ja en halua sitten taas aiheuttaa semmosia voimia, mitkä nostaisi tätä lasia tästä nurkasta ylöspäinkään. Joo. Sen verran opin tuosta alusta, että kun tökkää tällä piikillä sen vaijerin tuonne läpi, niin ei kannata laittaa sitä tuosta keskeltä menemään, koska se tekee pienen vekin tähän vaijeriin se painaminen ja se on heti vähän niinku paskana siitä, niin tehdään tänne päähän vaan tämmönen pieni taitos ja lähdetään tosta viemään sitä sisään. Tässä keskellä tuleekin sitten pikkasen hankalempia tämmöisiä ylityksiä. Tässä on joku juttu, joka on kiinni lasissa. Ja sitten täällä välissä on myös jotakin tämmöisiä muovilistoja, jotka menivät tuosta osittain jo revi vaan pois. Eli tämmösiä. Niitä on tuolla. Tosta siis pitäisi päästä nyt yli. Mä en tiedä, pitäisikö mennä tuolta varmaan tämän listan yläpuolelta yrittää mennä ja tosta välistä. Mä en saa tätäkään tästä pois. Nyt se on enää todella pienestä kiinni ja siinä on enää tällainen pätkä liimaa ja yritän tosi varovainen olla. Ehkä just jättää viimeiseksi tätä päätyy, kun tää on se kuitenkin kuskin puoli. Jos tää nyt pärähtää vähän rikki, niin tuolla toisella puolella se ei välttämättä haitannut. Mutta
pitää yrittää edetä tosi varovasti tossa, että mä luulen, että kun tää muuten on irti, niin tähän saattaa nyt kohdistua vähän eri tavalla voimiin. Noniin, lasi on nyt irti siis tosta koko matkalta. Totta kai se on vieläkin mahdollista tästä edespäin vielä hajottaa jotenkin, mutta ainakaan tässä sahauksessa ja irrotuksessa ei vielä hajonnut. Mulla on tässä ketään kaveriksi nyt nostamaan tätä, joten mä täytyy yrittää se tästä yksin saada ehjänä. Varmaan laitan tähän katolle ensin jotakin, että mä nostan sen hiljalleen tuohon katolle ja siitä lähden viemään. Se pitäisi kyllä kestää, noita laseja silleen käsitellä, pitäisi kestää kyllä ihan semmoista normaali kantamista sitten, mutta nyt voidaan todeta, että lasi lähti ehjänä irti ja jos mä sen nyt tästä vielä rikoin jollain konstilla, niin sit se on jotain eri prosessia kuin lasin irrotusta, eli tällä mennään.